No joo, moro vaan kaikille. Janek Vlogs tässä näin ja tänään mulla olisi tarkoitus tehdä vähän tämmöstä erilaista videoa. Tähän asti on tehnyt aika lailla ruokahaasteita ja muutaman vlogin ja yhden livestreaminkin testasin tehdä tuossa. Ja ajattelin nyt, että tekisin tämmösen jalkapalloaiheisen videon, kuten videon nimestä varmasti näkyykin, niin tarkoitus olisi tehdä tämmönen pieni ennakkoanalyysi tästä perjantaina pelattavasta Viro-Suomi kansojen liigaottelusta. Ja myös varmaan pistää korvaan, että jos olette mun videota kattonut, niin nyt puhun suomea, kun on puhunut englantia aikaisemmilla videoilla, mutta tuumasin, että tässä nyt suomalaiset tulee olemaan varmasti se isoin yleisö, niin ajattelin, että ehkä tässä nyt on järkevintä puhua suomea, että mä tähän englanninkieliset tekstit varmaan vetäsen sitten, että muutkin ymmärtää, jos tätä haluaa katsoa. Mutta tosiaan tämmönen pienimuotoinen ennakko tässä olisi tarkoitus tehdä ja oli jo ideana, tuli jo silloin niissä karsintapeleissä tai näissä kansojenliigapeleissä tuli se idea silloin, mutta silloin tuli justiin tosiaan siinä Suomi-Viro-ottelupäivänä tuli se idea, niin en sitten viittinyt enää silloin ruveta värkkään tätä videoa, niin päätin, että nyt sitten voisin tehdä tässä vähän pari päivää ennakkoon tämän videon. Ja tämmöstä, kun ei tosiaan mun mielestä ainakaan ole pahemmin missään Suomessa näkynyt olevan, että tällaista porukka tekisi mihinkään YouTubeen ainakaan, niin ajattelin, että tää nyt voisi olla vähän semmoista uuttakin täällä Suomessa ainakin, että toivon mukaan nää kiinnostaa porukkaa, varsinkin nyt näitä, joita jalkapallo ja huuhkajien seuraaminen kiinnostaa, niin että ilman muuta jättäkää palautetta tuohon videon alapuolelle, että mitä mieltä ootte, aloitteko lisää tällaisia vai ettekö halua enää nähdä ikinä tällaista ja onko mahdollisesti jotain, mitä haluaisitte nähdä lisää tai mitä saisi olla vähemmän ja niin edespäin. Kehitysehdotuksia otetaan kyllä mielellään vastaan, että kun mä en tämmöisiä itsekään ennen tehnyt, niin ihan uutta myös itselle tämmöisen tekeminen. Ja olikos mulla jotain vielä tähän alkuun näin ennen kuin ruvetaan käymään pakettia läpi tässä näin. Tosiaan en ole mitenkään todella syvällisesti ehtinyt perehtyä ihan kaiken maailman tilastoihin sun muihin. Mutta tällä nyt pääpiirteittäin olen yrittänyt ottaa, että itselläkin on ollut sen verran kiirettä töiden ja perhe-elämän kanssa ja muun kanssa tässä, että ei ole ihan syväluotaavaa analyysiä tähän pystynyt nyt vetämään, mutta yritin nyt tämmöisen pääpiirteisen ennakon nyt kasata tähän ja voitais sitten lähteä käymään pakettia läpi tästä näin. Elikkäs otetaan tähän alkuun nyt vähän näitä ennakkoasetelmia, vähän niinku sitä, että mistä me nyt lähdetään tätä ottelua käymään niinku läpi. Tai että mihinkä jäätiin viime matsin jälkeen. Eli tässä mulla on nyt, Suomihan siis pelaa tässä kansojenliigassa, joka on tää UEFAn uusi kilpailu, niin Suomi pelaa, siinä on A, B, C ja D divisioonat, niin Suomi pelaa tässä C-divarissa. Ja Suomi on kakkoslohkossa ja Suomen lisäksi siinä lohkossa on sitten Unkari, Kreikka ja Viro. Ja viime ottelussahan Suomi voitti Viron 1-0 ja ottelu pelattiin Turussa ja sitten ekassa ottelussahan Suomi voitti Unkarin niin ikään 1-0 ja se ottelu pelattiin Tampereella. Elikkä hieman yllättäenkin meille suomalaisille, tai varsin isona yllätyksenä ehkä nyt viimeaikaisten näytösten perusteella, jos katsotaan viime vuotta esimerkiksi, niin ollaan lohkon kärjessä puhtaalla pelillä 2 voittoa 2 pelistä. Maaliero on 2-0 ja pisteitä kasassa 6. Kakkosena sitten Unkari, 1 voitto, 1 tappio. Maaliero on 2-2 ja 3 pinnaa on unkarilaisilla kasassa. Samoin Kreikka, 1 voitto, 1 tappio. 2 tehtyä maalia, 2 päästettyä maalia.
ja 3 pistettä. Tosiaan Unkari on Kreikan edellä tossa sen takia, että Unkari voitti näiden joukkueiden keskinäisen ottelun ja sen takia se on nyt sitten tuossa edellä, vaikka sama maaliero onkin molemmilla. Ja lohkon viimeisenä onkin sitten Viro 2 tappiolla ja 0 tehtyä maalia, 2 päästettyä. Pisteitä sitten pyöreät 0. Ja jos katsotaan sitten taas historiaa, niin Suomi ja Viro on kohdannut 34 kertaa. En nyt ole ihan varma, oliko tämä täysin oikea tilasto, mutta jonkun tällaisen tilaston mä löysin. Eli tässä on nyt kaikki ystävyys- ja kilpailulliset ottelut mukana. Ja Suomi on voittanut 17. Tasan on pelattu 10 kertaa ja Viro on sitten onnistunut voittamaan 7 kertaa. Ja viimeisin Viron voitto taisi ollakin, nyt oliko se 2016, kun Viro voitti 2-0. Ja sitten jos katsotaan C-divisioonaa muuten, jos nyt katsotaan niin kuin näitä lohkon kärkijoukkueita, eli jokaisesta lohkostahan menee lohkon voittaja, menee semifinaaleihin ja semifinaaleiden voittajat menee finaaliin ja siitä voittaja voittaa sitten koko tämän C-divisioonan ja saa myös palkinnoksi sitten paikan tuonne 2020 Euroopan mestaruuskilpailuihin, eli ihan hyvillä panoksillahan tätä pelataan tätä kilpailua ja Suomellakin on vielä ihan realistiset mahdollisuudet mennä kisoihin, niin mä sitten tein tämmöistä pientä spekulaatioa ja vähän niin kuin arvioin, että miten Suomi voisi päästä nyt kisoihin mahdollisimman pienellä tavallaan tässä, niin kuin, mahdollisimman nopeasti, niin kuin, tai ei kisoihin, mutta niin kuin, lohkon kärkeen voittajaksi ja siitä niin kuin, varmasti jo semifinaaliin sitten. Mutta ennen sitä pientä spekulaatioa, niin tosiaan lohko ykkösen kärjessä Skotlanti, kolmoslohkossa kärkeä pitää Bulgaria ja neloslohkossa sitten Montenegro on kärjessä. Mutta noissakin lohkoissa nyt otteluita vielä pelaamatta, niin mä en nyt rupea sen syvällisemmin niitä lohkoja analysoimaan tässä. Mutta nuo joukkueet on sitten Suomen lisäksi niin kuin tässä C-divarissa lohkon niin kuin kärjessä. Ja sitten jos mennään nyt tähän pienimuotoiseen niin kuin spekulaatiohassutteluun tässä, minkä mä nyt tein, niin jos nyt ajatellaan, että Suomi voittaisi Viron perjantaina, sanotaan nyt 2-0, ei sillä tuloksella ei ole sinänsä merkitystä, mutta jos sanotaan, että Suomi voittaa sen ottelun. Samaan aikaan sitten tuolla Kreikassa pelaa Kreikka ja Unkari. Ja jos tämä ottelu päättyisi tasapeliin, ei myöskään ole mitään väliä, että millä numeroilla, mutta jos tulos on tasapeli, niin silloin Suomi nousisi 9 pisteeseen. Sitten siinä olisi Unkari 2 4 pisteellä, Kreikka 3 niin ikään 4 pisteellä ja Viro olisi tosiaan 0 pisteellä edelleen jumpana. Mutta sitten tämä menee mielenkiintoiseksi, jos tämä toteutuisi, niin sitten maanantaina kun pelataan sitten Suomi-Kreikka-ottelu, joka on sitten 4. ottelukierros tässä lohkossa, niin siellä jos Suomi onnistuisi kaatamaan Kreikan, taaskaan ei tuloksella niin kuin väliä, mutta jos Suomi voittaa sanotaan 1-0, niin Suomi nousee 12 pisteeseen ja Kreikka jäisi edelleen 4 pisteeseen. Ja sehän myös tarkoittaisi sitä, koska sitten 2 ottelua on enää jäljellä, niin Kreikka voisi nousta vaan 10 pisteeseen, eli sillä ei olisi mitään mahiksi enää mennä Suomesta ohi. Ja sitten vielä tämä toinen ottelu, myös tämän toisen ottelun tuloksen pitää olla Suomelle suotuisa, jotta tämä skenaario toteutuisi. Eli Viro ja Unkari pelaa Virossa. Ja jos siellä kävisi niin, että Viro voittaa, tai sitten jos ne pelaisi tasan, esimerkiksi 1-1, niin silloin Unkarikin nousisi vasta 5 pisteeseen. Viro saisi ensimmäisen pisteensä, mutta se tarkoittaisi myös sitä, että Unkari ei pysty enää ohittamaan Suomea, koska Unkari voisi päästä enää 5 pisteestä 11 pisteeseen, vaikka se voittaisi molemmat jäljellä olevat ottelunsa. Niin se tarkoittaisi sitä, että myöskään Unkari ei pysty Suomeen ohittamaan, joten näillä tuloksilla, mitä mä nyt tähän on esimerkiksi kirjoittanut, jos nämä toteutuisi, niin Suomi olisi varmistanut
maanantaina siinä vaiheessa sitten lohkovoiton ja paikan semifinaaleissa. Toki siinä on sitten vielä matkaa, että päästä sinne kisoihin, mutta tällä skenaariolla se niin kuin minimissään toteutuisi niin sanotusti tässä vaiheessa. Mä sitten todennäköisesti viikonloppuna teen sitten vielä tästä Kreikka-matsista tämmöisen ennakon, niin katsotaan sitten siinä vähän tarkemmin, että mikä on tilanne sitten. Eli mitkä on sitten näiden otteluiden oikeat tulokset. Ja sitten mennään eteenpäin. Mulla on tässä puhelimessa tämmönen pieni muistilista, että mä muistan käydä asiat läpi, että mä en tässä pompi pahasti asioiden yli ja ympäri. Mutta nyt sitten kokoonpanot. Ja tähän mä nyt pistän sitten kuvat ensin Suomen kokoonpanosta. Ja tässä on sitten Viron ilmoitettu kokoonpano. Sitten poissaolot. Mä en nyt tästä ihan tarkkaa listaa tiedä, mutta mitä katsoin tästä Viron, tai sanotaan nyt, katsotaanpas nyt ensin Suomi tästä. Eli Suomella ei pitäisi olla mitään poissaoloja oikeastaan, eli Suomi pääsee aika lailla ykköskokoonpanolla pelaamaan. Ainut semmonen merkittävä muutos on ehkä se, että Alexander Ring ilmoitti lopettavansa maajoukkueuransa tuossa, mitähän siitä on viikko kaksi sitten. Eli Alexander Ring, joka nyt kuitenkin on ollut yleensä kutsuttuna maajoukkueen mukaan, kun on vaan pelikunnossa ollut, niin ei ole sitten enää käytettävissä. Ja nyt ainakin tuo Simon Scrub oli lisätty vielä tähän joukkueeseen, mikä oli ilmoitettu alun perin. Mutta Suomella tosiaan on melko lailla se ykköskokoonpano käytettävissä. Ja sitten mä katsoin tästä Viron tätä ilmoitettua joukkuetta. Tää nyt on viron kielellä tää sivu, niin en nyt ihan varma, mitä tässä sanotaan, koska en viron kieltä osaa. Mutta ilmeisesti iso menetys Virolla on, että Ragnar Klavan ei pääse pelaamaan, joka nyt on Viron kovimpia pelaajia tällä hetkellä ja kokenut maajoukkueen pelaaja ja kapteenikin vielä, niin iso menetys Virolle. Ja lisäksi Mattias Käit ja Enar Jäger on poissa, jos nyt tästä ymmärsin oikein. Ja olikos tässä sitten vielä jotain? Ja ilmeisesti tässä myös Karol Mets on poissa Viro-Suomi-ottelusta, jos ymmärsin tuon viimeisen lauseen tuossa oikein. Niin tosiaan Virolla on muutama pelaaja poissa, jota nyt oli sitten tuossa edellisessä Suomi-ottelussa mukana. Niin. Tällaisista lähtökohdista lähdetään nyt sitten pelaamaan tätä ottelua. Jos nyt sanoisin, niin Suomelta nyt kannattaa ainakin, jos mietitään, että ketä pelaajia siellä kentällä kannattaa seurata, niin ehdottomasti Teemu Pukki, joka on ollut huikeassa vireessä Norwichissa. Niin, ehdottomasti Pukkia kannattaa seurata. Sitten tietenkin myös tuolla Pyry Soiri ja Robin Lood. Pitkästä aikaa Suomellakin on tämmösiä laitureita, jotka uskaltaa haastaa, ja Soirikin on melkoisen vikkelä kaveri vielä, niin kannattaa ehdottomasti myös seurata. Ja no, Viron joukkueesta en nyt osaa oikein sanoa, että ketä sieltä kannattaisi seurata. Klaavan olisi tietenkin ollut sellainen mies, mutta se ei ole nyt pelaamassa, niin sitä en nyt voi sitten nimetä tähän listalle. Ja sitten niin, avauskokoonpanot. Tai no, mä sanon nyt Suomen avauskokoonpanon, koska mä nyt en ehtinyt tosiaan niin syvällisesti perehtyä, niin mä en oikein tiedä, ketkä siellä Virolla nyt on tarkalleen ottaen yleensä ollut avauksessa. Mä en nyt viitti lähteä heittämään mitään ihan hatusta heitettyä
avauskokoonpanoa Virolle, niin mä tosiaan nyt kerron sitten vaan, mikä mun veikkaus on, että ketä on Suomella avauskokoonpanossa. Eli Radetski tulee avaamaan maalissa. Sitten toppariparina siellä on Arajuuri ja Toivio. Sitten tuli semmonen pieni blackout, että en nyt muista miten päin Raitala ja Uronen on tavannut pelata, mutta heitin nyt, että Uronen on tuolla vasemmalla ja Raitala oikealla. Ja tosiaan systeeminä on todennäköisesti 4-4-2 tai sitten 4-4-1-1. En ole ihan varma, todennäköisesti jompikumpi näistä tulee olemaan se. Sitten siinä on keskikentän keskellä on Sparv ja Schüller, jotka on myös taisi olla näissä Unkari- ja Viro-peleissä silloin viime kuussakin kentällä. Sparvi ei tainnut pelata siinä ekassa pelissä, kun oli jotain loukkaantumista vielä, mutta sanoisin, että nämä kaksi pelaa tuossa keskellä. Sitten Lud ja Soiri niin pelaa laidoilla. Voi olla, että ne on toisinkin päin tuossa, mutta kuitenkin laiturina todennäköisesti on nämä kaksi. Sitten siellä on kärjessä, jos pelataan sillä 4-4-1-1, mä veikkaan, että pukki on vähän alempana ja sitten Jasse Tuominen olisi siinä sitten se ylempi hyökkääjä. Mutta kuitenkin nämä kaksi siinä on todennäköisesti hyökkääjinä. Ja Suomihan nyt on kuitenkin todennäköisesti tässä se ennakkosuosikki, ainakin vähintäänkin ainakin pieni ennakkosuosikki. Siinä kyllä kahdella hyökkääjällä pelataan aivan varmasti, että siinä ei ole mitään epäselvyyttä. Sitten No sitten jos puhutaan pikkusen taktiikoista, mä en nyt näistäkään mitenkään todella syvällisesti rupea puhumaan, mutta Suomi nyt tulee varmasti pyrkimään pitämään palloa, hyökkäämään enemmän. Viro taas sitten pyrkii puolustamaan ja iskeä vastahyökkäyksien kautta. Eli tässäkin nyt Suomi todennäköisesti pyrkii murtautuu laitojen kautta. Siellä on Soiri ja Lud. Uskaltaa haastaa hyvin ja hakea palloa päätyy ja saada sieltä keskityksiä. Sitten siellä on kuitenkin kärjessä Tuominen, nuori, kans suht vikkelä kaveri. Pukki on vielä vikkelä ja Pukilla riittää nyt sitä taisteluakin siellä. On saanut taisteluilmat tuohon pelaamiseen aika hyvin, niin pystyy myös hyvin vääntämään Viron puolustajien kanssa siellä. Eli mahdollisuuksien mukaan, jos keskeltä saadaan aukeamaan hyvin, niin pelata sitten semmosia näppäriä pystysyöttöjä sinne nopeille hyökkäjille, niin se on myös yksi vaihtoehto. Sitten meillä on kuitenkin täällä Jukka Raitala ja Jere Uronen laitapakkeina, jotka on hyviä myös nousemaan sieltä, pystyy tekemään hyviä nousuja, niin ehdottomasti kannattaa niitäkin hyödyntää. Mutta sitten kuitenkin niin tässä pitää muistaa se, että niin kuin viime Viro-ottelussa nähtiin, niin ei missään nimessä saada aliarvioida Viroa, että kyllä ne viime pelissä sai Virokin aika hyvin paikkoja ja hyökkäyksiä sieltä, että ei todellakaan ole niin kuin mikään helpponakki tämä matsi, että kyllä pitää olla ehdottomasti tarkkana ja tää on kuitenkin semmonen matsi, mikä on ehdottomasti voitettava, jos haluaa nyt lohkon voittaa, niin näistä ei ole varaa nyt ottaa pistemenetyksiä. Eli täydet pinnat pitäisi ehdottomasti kyllä saada tästä ottelusta. Mutta tälleen kutakuinkin nyt veikkaan, että Suomi tulee pyrkiin pelaamaan. Pyrkii pitämään palloa enemmän, tekemään hyökkäyksiä justiin laitojen kautta, mahdollisuuksien mukaan keskeltä, jos aukeaa hyvin tilaa. Sitten siellä on kuitenkin hyvin Sparv ja Schüller on semmosia rouhioita tuossa keskellä, eli aika hyvin pystyy tukemaan myös sitten tätä meidän puolustusta tuolla noin, että sillä tavalla ihan suht hyvin tuo paketti toimii myös tuossa puolustussuunnassa. Mutta tosiaan tarkkana pitää olla Viron vastahyökkäyksien kanssa ja sitten erikoistilanteet, kulmat, vapaapotkut, sieltä voi tulla näitä yhtäkkiä yllättäviä. Suomellakin on ollut tähän tässä lähihistoriassa näiden erikoistilanteiden kanssa vaikeuksia, niin ehdottoman tarkka pitää olla nyt sitten niissä, ettei päästä sieltä sitten virolaisia rokottamaan meitä. Että
Että tää on tärkeä homma, mikä pitää huomioida. Ja tosiaan nyt niinku Viron taktiikoista nyt en todella tarkkaan nyt osaa sanoa, mutta veikkaan, että tosiaan vasta hyökkäyksillä se tulee pääasiassa pyrkiin tekemään niitä maaleja ja luomaan niitä paikkoja sitten, että se on nyt niin kuin ainakin lähtökohtaisesti se tilanne. No sitten voitaisiin ottaa vähän tuommoinen tulosveikkaus nyt sitten meikäläiseltä vielä, että no katsoin tuossa justiin, että tää voisi olla aika hyvä tää, että Suomi voittaa 2-0, että se voisi olla aika semmoinen realistinen veikkaus omasta mielestäni, että tuo voisi olla semmoinen hyvä. Ja sitten jos nyt katsotaan, en nyt itse vedonlyöntiä harrasta, mutta tässä nyt joku live-tuloksista näin tuossa joku kertoimet, on Unibetin joku kertoimet, niin Suomelle tarjotaan kerrointa 2,10 ja Virolla sitten 4,10, eli vedonlyöjien mielestäkin Suomi on niinku semmoinen pieni suosikki ainakin tässä. Ei nyt mikään todella selkeä, mutta kuitenkin lähtee suosikkina tähän otteluun. Mutta tosiaan perjantaina sitten nähdään, että kuinka meidän käy sitten tässä ottelussa. Mutta kiitoksia kun katsoitte tämän videon ja tosiaan ehdottomasti kaikki palaute on tervetullutta, että jos haluatte lisää nähdä tällaista tai jos ette halua enää, jos teidän mielestä tämä oli aivan turhaa soopaa, että mitä järkeä tällaista on tehdä, sanokaa sekin suoraan, niin mä tiedän vähän, että kiinnostaako jengiä oikeasti katsoa tällaista videoa. Ja tosiaan sanon vielä sellaisen asian, että minkä takia mulla on tässä valkotaulu, mutta sitten mulla on tässä papereilla kaikki, niin tosiaan tuosta valkotaulutussista nyt yllätys sitten justin kun rupesin tähän kirjoittelemaan näitä, niin loppu musta eikä se nyt suostunut millään toimimaan ja kello nyt on suhteellisen paljon, tässä ei mistään kaupastakaan enää uutta saa, niin piti joku tämmönen peruspermanenttitussi kaivaa tuolta ja vähän paperia lyödä kiinni tuohon. Niin koitetaan saada seuraavan videon, ehkä tää tekniikka toimii vähän paremmin, katsotaan nyt. Mutta tosiaan, pistäkää ehdottomasti palautetta tuohon kommenttikenttään. Myös tuun jakaan tän Futisfoorumille varmaan tämän videon, niin ehdottomasti sielläkin saa sitten heittää sinne ketjuun niin kommenttia, palautetta. Ja jos teitä kiinnostaa nämä mun videot, kiinnostaa nähdä lisää näitä ennakkoanalyysejä, niin ehdottomasti pistäkää kanava tilaukseen ja videolle peukkua, niin mä tiedän, että myös sitä kautta on kiinnostusta sitten. Mutta kiitokset tosi paljon kattomisesta ja sen lisäksi, että voitte tilata mun kanavaa ja pistää videolle peukkuun, niin käykäähän sitten myös samalla seuraamassa mua Instagramissa ja Twitterissä. Pistä linkit tuohon kuvaukseen videon alapuolelle. Siellä on suorat linkit, saatte sieltä mennä naksuttaa nekin seurantaan. Niin. Ei kai siinä sitten muuta kuin toivotaan parasta perjantain ottelussa ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Morjens!